Österut hade plötsligt gjort en U-sväng för att komma till Jorvs sjukhus och kört på en bil på vänstra filen. Björneborg ska bli en jazzstad året runt. Små regelbundna jazzevenemang kommer att komplettera sommarfestivalen, säger jag på jazzchef Harri Kainulainen. Under veckoslutet ordnas den första minifestivalen med basunisten Konrad Hörvig som dragplåster. I vår blir det igen en kort festival och Pori Jazz gör dessutom en turné i de större städerna. Och sport. Pessimismen har igen ökat om en lösning på NHL-konflikten. När förhandlingarna tog paus över tacksägelsedagen igår sades ett närmande har skett mellan spelarna och klubbarna. Nu uppges positionerna igen vara lika låsta som förut. Spelarföreningen säger fortfarande nej till ett lönetak när förhandlingarna fortsätter ikväll. Så väder i Stor Helsingfors. Det blir övervägande klart och kallare under det följande dygnet. Temperaturen faller i natt i minus 5, minus 8 grader. Imorgon på dagen är det nästan lika kallt, men mot kvällen blir det igen molningare och mildare. Striptease paljastaa puhetta jälleen. Tervetuloa mukaan. Pave Maijanen ja Sirkus saapuu Tivoliin. Eli 3 vuoden tauon pitänyt ja äskettäin levyttänyt taiteilija sekä hänen uusi levynsä. 3 vuotta on melkoisen pitkä aika levytysten välillä. Sen jälkeen taiteilija asettaa rimaa yhä uudelleen ja uudelleen paikalleen. Ja kysymys on nimenomaan paikalleen asettamisesta. Et saattaa olla niin, että toi oman riman asettelu on joskus ehkä vähän sairaaloisenkin tiukkaa. Että se tahtoo jo mennä niin korkealle, ettei siitä pääse enää millään yli. Varsinainen syy siihen, minkä takia mä ryhdyin tekemään vasta nyt, tai en mä nyt tiedä, pitääkö mä sanoa vasta nyt. Eihän kukaan ole kirjoittanut sääntöä, kuinka usein levyjä pitää julkaista, mutta tilanne, minkä takia tämä levy tehtiin, niin on yksinkertaisesti siinä, että kun mä joskus tuumasin, että mä en lähde keikoille ennen kuin mulla on uutta materiaalia. Ja se hinku ja se himo yleisön pariin ja yleisön eteen on niin ylipääsemätön nyt, että oli suorastaan pakko tehdä uutta materiaalia ja julkaista sitä päästäkseen keikoille, koska mun mielestä keikat on kumminkin koko tämän homman suola. Se on aina se päätepiste. Kyllä näitä töitä tehdään täällä studioissa ja takapiruna ja kaikennäköisiä tuottamisjuttuja sun muuta, mutta se esiintyminen on aina se viimeinen. Se on se, mihin mä ainakin tähtään koko ajan. Mikä siinä esiintymisessä on sitten ihan se tärkein pointti? No, mikähän se olisi? Siis ihmisten kohtaaminenhan on hirveän vastuullista ja se on vaikeaa ja se vaatii hirveän paljon kaikkea. Ja juuri sen tilanteen vaativuus ehkä kiehtoo mua eniten. Et siinä täytyy todellakin laittaa itsensä likoon ja pyrkiä siihen vuorovaikutukseen. Siis nimenomaan tämä vuorovaikutuksen aikaansaaminen on koko tämän jutun jotenkin, tai se kilvoittelu. Ja jos sellaisessa onnistuu, niin siitä saa niin hirveän hyviä fiiliksiä, kun pääsee samalle, sanotaan vaikka aaltopituudelle yleisön kanssa. Se on ainaista niin kuin etsimistä ja kilvoittelua, mutta se tyydyttää mielettömästi, jos se onnistuu. Eli sen kokeakseen jaksaa sitten vaikka kuinka pitkät keikkavälit keikkabussissa? Nimenomaan. Se on myöskin merkittävää. Ainakin mulle, että nyt kun alkaa olla näitä vuosia aika reilusti on niin kuin tässä ammatissakin, niin tämä koko homma ja varsinkin tuo kiertäminen, nuo kiertueet maistuu entistä paremmalle. Mä en oikein tiedä, miksi näin on, mutta tuskin se nyt on hirveän tärkeää se, että olosuhteet on muuttuneet. Sanotaan nyt tämmöisistä sosiaalisista tiloista lähtien ympäri maata. Kaikki on niin kuin vähän paremmassa kunnossa. Ei sillä ole niinkään merkitystä, mutta joku muu on tullut tähän kuvaan mukaan, koska kellon katsominen on jäänyt ainakin kokonaan pois. Paven levyllä vierailevat myös Hector ja Nipa Neumann lauluntekijöinä. Ja onpa mukaan päässyt myös vanha Hootenanny Trion tunnetuksi tekemä hitti vuodelta 1964 nimeltä Esplanadi.
No, esplanaadi on mun nuoruuteni. Mä taisin olla semmonen varhaisteini-ikäinen poika kuin tää, kun mä kuulin tän laulun. Se ennen kaikkea se teksti teki silloin jo hirveän vaikutuksen. Ehkä ei sillä tavalla niin kuin yhteiskunnalliselta merkitykseltä, mutta siinä oli niin hauskoja juttuja. Mutta nythän se teksti, tai milloin tahansa, musta tuntuu, on hirveän ajankohtainen. Tai ajaton ihan, miten nyt halutaan sanoa. Mutta se teksti on juuri se, mikä mua hirveästi kiehtoo aina. Vielä tosta, että silloin 64, kun tämähän oli tämmöistä folkin aikaa Suomessa, niin mekin tuolla poikasina painettiin kitarat selässä pitkin pusikoita ja joka paikassa soitettiin kadunkulmissa ja luiskissa ja kun oli niitä, sitten alkoi olla näitä viinipulloja vähän mukana siellä, niin laulettiin ja soitettiin, että Esplanadi oli yksi perusbiisi, jota me rämpytettiin joka paikassa. Ensi sunnuntaina 27. marraskuuta Suomi saa uuden puolueen, joka käyttää itsestään nimitystä NS eli Nuorsuomalaiset. Puolueen puheenjohtaja Risto E.J. Penttilää sekä aktiivihenkilöä Miska Rantasta kovasti huvittaa se yhteensattuma, että puolue perustetaan J.K. Paasikiven syntymäpäivänä. Oi, onko se J.K. Paasikiven, vanha suomalaisen J.K. Paasikiven? Ei, enemmänkin niin päin, että tulee 100 vuotta kuluneeksi siitä, kun nuorsuomalaiset ensimmäistä kertaa organisoituvat puolueeksi. Ei aivan päivälleen, mutta kuitenkin. Nuorsuomalaiset lupaavat haastaa perinteisen politiikan. Haastaa mihin ja entä tavoitteet? Ensimmäinen on se, että meidän tavoite on ensi vuosisadalla. Vuodessa 2005. Me olemme sitä mieltä, että pitää lähteä sieltä liikkeelle ja purkaa asioita sieltä tähän päivään. Toinen asia on, että lähdemme puoluekoneen minimoinnista. Että meillä on sitten, jotka valitaan eduskuntaan, niitä tuetaan, ne tekevät päätöksiä, puoluekuria ei ole. Puoluejohtajalla on ainoastaan suostutteluvaltaa. Ja kolmas on sitten se, että me olemme vaaliorganisaatio. Me yritetään houkutella tavallisesta elämästä hyviä ihmisiä mukaan politiikkaan. Ei ole, meidän ehdokkaiden ei tarvitse olla pitkään politiikassa toimijoita, kunhan ovat näkemyksellisiä ja hyviä ihmisiä. Entäs julkkiksia? No, julkkiksia olisi ollut tarjolla, siis julkisuus ei ole este tai rasite, mutta emme ole lähteneet heidän peräänsä. Itse asiassa olemme joutuneet tässä tekemään aika suuria rajauksia, että emme ole halunneet sellaisia ihmisiä, jotka olisivat tuoneet paikkojakin meille, mutta jotka olisi vienyt tätä ajatusta väärään suuntaan. Miska Rantanen, miltä tämä urakka kuulostaa ja tuntuu? Minkälainen puolue se on sun mielestä siihen mennessä? Vuonna 2005. Vaikea sanoa, en ole käynyt siellä vielä paikan päällä, mutta mä uskoisin, että siinä vaiheessa, jos asiat menee niin kuin toivotaan ja toivon, että menee, mä toivon, että siinä vaiheessa me ollaan hyvä semmoinen puolue, joka ollaan annettu paljon inspiraatiota yhteiskunnalliselle keskustelulle ja ollaan saatu paljon muutoksia aikaan. Mutta entäpä jos katsommekin tähdistä, että missähän asennossa ne mahtavat olla puolueen perustamishetkellä? Tukeeko astrologin käsitys puolueen puheenjohtajan ajatuksia tulevaisuudesta? Puheenvuoron saa Markku Manninen. Tämä on mielenkiintoista, että puolueen perustekijät on ihan samat kuin Suomen tasavallalla. Että siinä mielessä voisi ajatella, että se koskettaisi syviäkin sointuja suomalaisen sielussa. Jos ensi sunnuntaipäivänä syntyisi lapsi, niin mä sanoisin siitä, että se on viisas idealisti. Eli sillä on viisaita ajatuksia. Mutta samalla tämä kyseinen luonnetyyppi on hyvin kaukana reaalimaailmasta. Että se ei ole kovin tämmöinen jalat maassa tapaus. Ja se tulee olemaan hyvin ristiriitainen poppo. Mutta jos tämä Penttilän manifesti on totta, että se on vaan tämmöinen löyhä foorumi, niin kyllä se sellaisena varmaan on hyvin kiinnostava. Mutta mä olettaisin, että ovet tulee paukkumaan, kun tämä puli hoitaa hommiansa. Mutta mielenkiintoinen oli sitten tämä Penttilän ajatus tästä vuodesta 2005. Koska mä aina sanoin näin, että jos joku on näkijä, niin kuin tämä puolue on nyt näkijä, niin sen ajallinen horisontti on nimenomaan kaukana tulevaisuudessa. Että se on sitten sama, onko se 2005 tai 2100, mutta kyllä mä näen tässä tämmöiselle idealistiselle jutulle ilman muuta tilaa, mutta se muuttaminen niin kuin yhteistyöpolitiikaksi ei näytä kovin helpolta. Että jos tämä olisi yksilö, niin tämä olisi hyvin riitasa ja jyrkkä ja tämmöinen paasaava. Lykkä tille. Ja sitten seuraavaan aiheeseen. Naisen tie,
kai virheen tein, rakkaus jää, sinua hain ja niin edelleen. Esittäjänä Arja Koriseva. Arjahan on juuri se tähti, joka, kuten Pave Maijanenkin, on parhaimmillaan elävän yleisön edessä. Mutta jotta sen yleisön edessä riittää laulettavia lauluja, pitää niitä tietenkin käydä välillä levyttämässä. 2,5 vuoden levytystauon jälkeen syntyi Naisen tie. Musta tuntuu, että mä olen nyt näiden aikaisempien levyjen lauluja jo niin moneen kertaan esittänyt ja ihmiset osaa ne jo niin kuin unissaankin varmaan ulkoa, jotka niitä kuuntelee, niin erittäin mukavalta. Ja kun me ollaan vielä tietoisesti rakennettu tämä levy niin, että se on tanssittava levy ja koska mä teen päätyöni kuitenkin tuolla lavoilla, niin sitäkin suuremmalla mielenkiinnolla nyt lähden sitten uuden materiaalin myötä ja katsomaan, että käykö se kengän pohjaan. Ja tämä materiaali soveltuu tietysti myöskin konserteihin, joissa Arja vierailee hyvin tiheästi koko joulukuun ajan. Musta on ihana rakentaakin levyä kuitenkin niin että siellä on jotkut, jotka sopii vieläkin paremminkin konserttilavalle kuin tanssilavalle. Kun mä teen kuitenkin kumpiakin, niin on ihana, että on olemassa omaa materiaalia näihin kumpikin muotoihin. Levyn tekemisessä Arja ei todellakaan ole tehnyt virhettä, vaikka tässä päätteeksi laulaakin siitä. Valmet lopettaa Redigo-koulutuskoneiden valmistuksen. Samalla irtisanotaan noin 50 henkilöä. Valmetin mukaan koneiden valmistusta ei ole mahdollista saada kannattavaksi. Kannattava toiminta edellyttäisi 20 koneen vuotuista tilauskantaa. Kuoreveden tehtaalla ehdittiin valmistaa 30 konetta. Niistä 10 jäi Suomen armeijalle ja 20 myytiin Meksikoon. Hallitus sai selkeän luottamuksen tänään pidetyssä välikysymysäänestyksessä. Kristilliset, vihreiden tukeminen esittivät hallitukselle epäluottamusta työllisyyden hoidon johdosta. Lopullinen äänestystulos oli eduskunnassa 94-76. Tyhjää äänesti 8 ja poissa oli 21 kansanedustajaa. Kansanedustaja Vesa Laukkasen eroa käsitellään seuraavan kerran ensi tiistaina. Puhemiesneuvosto käsitteli asiaa tänään. Ennen lopullisen päätöksen tekoa tarvitaan lisäselvityksiä, sanoi puhemies Riitta Uosukainen kokouksen jälkeen. Eduskunnassa tehdyn oikeudellisen selvityksen mukaan omassa ryhmässään istuvalle Laukkaselle voidaan myöntää ero kansanedustajan tehtävistä. Lopullisen päätöksen tekee eduskunnan täysistunto. Palkankorotukset eivät saisi ylittää 3% tänä syksynä. 3% palkkakaton ylittyminen murtaisi Suomen Pankin asettaman 2% inflaatiotavoitteen, totesi valtiovarainministeriön kansantalousosaston ylijohtaja Sixten Korkman tänään. 3% sisältyvät palkkaliukumat, joten sen toteutuminen edellyttää monella alalla jopa 0 linjaa. Ylijohtaja Korkman on vetänyt tulopoliittista selvitystoimikuntaa, joka on selvittänyt pääministeri Esko Ahon pyynnöstä palkankorotusten vaikutuksia kansantalouteen. Suomen kansantalous irtaantuu lamasta nopeammin kuin mitä vielä kesän lopulla arveltiin. Vienti ja sen mukana myös teollisuustuotanto ovat nousseet jo tuntuvasti yli edellisen suhdannehuipun aikaisen tason. Teollisuuden investoinnit lisääntyvät ja yksityinen kulutus.